Se on Suomen terve. Onkin ollut hyvä ulkoilupäivä nyt. Mä oon pessy painepesurilla tiilikattoon koko päivän, niin on vähän sellainen vilunen olo nyt. Nyt maistuu joku mukava lämmike. Alkossa oli tämmönen uutuus siinä maisteluhyllyllä, pikkupullojen hyllyllä siis. Barracuda Gold Rum, 38-prosenttinen. Eli rommia, Karibialla tehty ja tehty tuosta sokeriruoosta. Sitä Barracudasta tämän merkinen oli se tikisotti, mikä oli semmoinen jännä hedelmäinen juomasekoitustyyppinen rommi, mutta se oli kuitenkin ihan niinku yhtä äkäistä prosentilta kuin tämä näin, niin se oli sitä hyvä mielikuva. Niin se on vanhaimmillaan on tämä perusmalli tästä rommista. Tämähän on 0,2 pullo ja maksaa 6,99 lähimmässä alkossasi. Joo. Eikä et siinä sen enempää. Aletaan maistelemaan. Rommeissahan on tietenkin potentiaalia olla pahamakuinen. Halvat rommit on yleensä aika hankalasti juotavia. Mutta hyvät rommit lähenee jotakin, niin kuin, jopa jotakin viskejä, että ne on hyvissä rommeissa on semmoista makujen kirjoja, pehmeyttä ja aromikkuutta ihan eri tavalla. Mutta halvat on semmoista suoraan sanoa bensan väristä ja makuusta. Tässä on hyvä aromi tuoksussa. Ja se huomaa, miten tämä kiipeää tämä lasin seinää pitkin. Tämä on luultavasti melko makea. Tämä sama tuoksu on havaittavissa vaikkapa likörikonvehdeissa. Joo, mutta rommiksi tunnistaa kyllä niinku ihan maistamattakin sokkotestissä, niin rommille tuoksu, eli vähän semmoinen makea tuoksu. Ja se tietty rommisuus siinä on. Joo. No, jo tästä voi päätellä, että tämä nyt ei välttämättä ihan paskaa ole. Ei maistu semmoiselle niinku tekniselle liuottimelle tai tuoksu. Mutta miltä maistuu? Aika mielenkiintoinen. Tää on tosiaan aika makea. Mut siihen oli tuo semmonen pikkunen terävyys. Se on oikeastaan... Jos sitä ei ois, niin sitä voisi vähän niinku jää kaipaamaan, että se... Miten se polttelee tossa. Mut sillä on niinku just hallitusti ja sillä on niinku hyvin vähän. Jälkimaussa on sitä rommisuutta, semmoista mausteisuutta. Mausteisuutta tosiaan on. Sitä monesti sanotaan näissä juomien kuvauksissa jotakin mausteisuutta, mutta harvoin tulee ainakaan minulle esille, mutta nyt tulee kyllä. Joo, mä ehdottomasti voin lukea semmoisiin pikkusen parempiin rommeihin. Että tätä ihan mielikseen juo ja ei tekisi mieli laittaa niinku ihankin rommikolan aihioksi. Tää on niinku tällainen niinku raakana juotuna, niin tämä on hyvä, tästä mausta saa irti erilaisia säväreitä. Joo. Eli ei ole pahamakuinen. Joo, tämä on aivan hyvä juoma. Eli tähän minun projektiin soveltuu huonosti. Pahuuspisteitä 0-5. Morjes.